Ja kuunnellaanpa miltä se aamukäynti kuulostaa. Aivan normaali. Eipä niillä ollut aikaa, mutta löytyy siltä kumminkin öljyt, että täytyy itse vaihtaa ne öljyt. Eihän tuo nyt iso homma ole. 4 pulttia pois ja sitten 1 pohjapanssari, 1 pultti pois ja roppu auki ja roppu kiinni, uusi prikka ja suodatin on matkassa tuolla ja suodatin nauankin sattu olemaan matkassa. Inga problem. No mikä maksaa? Mullako 2 pippuna haulikko, 2 tipahti. 1 ja... No näette nyt. No niin. Homman nimi. Varmaan ihmettä, että sillä kotikatsona mikä homman nimi. Homman nimi on laittaa akkuja. Kato, reissussa pitää aina pystyä akut lattaamaan. Tuolta on sitten USB:n kautta. Tulee tämä... Flunssaan saanut, niin tuota... Siinä näkyykin, ei ole täynnä vielä. Flunssan sai niin tuolla Puolassa, tai saattoi saada aikaisemminkin. Tässä on öljynvaihto menossa ja vähän tuotti ongelmia tuon vanhan suodattimen ottaminen. Mulla ei ole kato auhanta tähän näin. Mutta mehän tehdään kato tuosta. Kun mulla on tähän sovituskappale tuossa, niin me viilaan 2 kulmasta pikkusen, niin se menee tuohon paikoille, niin me pystyn vääntämään sen. No, minä sain nytten sen niin noilla, missä mulla muuten on ne putkipihit. Näette tuosta tuota jälkeen. Mulla oli onneksi tämmöset, kato täällä näin. Ihan kuule hankitut, niinku lukkee IKH, niin tuosta sai ja pääsi vääntämään. Se on se 11 nytton ja nyt pistetään tuo uusi suodatin täällä näin. Ja tuolla on tuo prikki. Ja niin kuin huomaatta, originaali. Ja öljyt maksaa nyt aika tyyrit, mutta onneksi mulla on sponsori, joka maksaa tämän homman. Nyt Perttakin saapi kunnon öljyä. Vai onko tämä kunnolle? No virallista BMW-öljyä. 15W50. Eihän tämä talvelosuhteessa, mutta niin, mikirkiä hajaa se 10 000, niin ennen kuin tuota vaihdetaan seuraavan kerran öljyt, niin ei ole kerinyt talvi edes tulla. Mie päälle, että jos nyt on toukokuun, niin se on varmaan heinäkuussa, kun vaihdetaan seuraavat öljyt. No niin, jatketaan. Pikku asia me rukaan tehdä aina öljyvaihan yhteydessä. Mie kaitan suorittimen aina täyttöön öljy. Totta kai tämä pitää tämä öljytä sitten. Niin se... Ja katso, että vanha tulee pois, ettei ole 2 päällekkäin. Niin kuin... Eräälle kävi ihmettelee, kun ei pidä öljyn suodatin. No niin, nyt se näyttää olevan täynnä, niin nyt väännetään paikoille ja kiristys oli 11 newtonia ja nyt newtonit on ranteessa. Nyt tulee näissä maastolosuhteissa tämä haastavin asia. Pohjaroppu auki, vanhaan purkkiin öljyt kovin mahdottomasti käsiä sotkematta ja toinen asia, roppua ei tiputeta tänne. Pönttö. Katsotaan miten onnistuu, joko loppujengot, joo. No, ei. Ohihan se meni. Ei pahastikaan, mutta onneksi tuota paperia on sen verran. Tulee pahan kynnekin öljytty. Mulla on niin huono keittämään rasvoja. Näissä tulee ihan tarpeeksi niitä käsivoiteita. Espanjan poika oli laittanut niin jämptin prikaan, että tämän siis. Aluminiprikka. Oli vähän haastava laittaa, mutta
ottaa pois, mutta kyllä sen sai, kun käytti vähän sen voimaa ja pihteet. No niin, nyt on muusprikka paikoillaan. Pentä voi nostaa sivuun. Nyt sattaanpa vähän sen. Ja tämä oli 32 newtonia ja se on taas ranteessa naks naks. Elikkä... Olipa vähän hankalassa kohta. Se on siinä. 3,5 litraa, 3,9 litraa muistaakseni Viltterin kanssa. Joo, näkyy, että puolessa välissä siellä. Me käynnistään sen, mutta me en käynnistä suoraan. Me käytän tällainen. Se saapii katsoa tuonne voitelujärjestämään öljyn, kun se suodatetaan pois, se menee tyhjäksi. No niin, nyt sitä on käytetty riittävästi. Nyt sitten katsotaan se lopullinen määrä, että paljonko sinne lisää. Silmä näyttää, kun katsoo tuolta tyhjältä, mutta otetaan vähän aikaa. Ja silloin se 3,5 litraa. Varmaan sen 4 desiä vielä pitää kaataa. 3,8 litraa ja melkein ylärajassa tuo. Öljyhän tietenkin vähän lämmetessä laajen, että mennään sen nyt koneen lämpimäksi ja lisään ylärajaan asti. Katoin, että onko täällä. Ei ole enää Marokon kiviä. Nämä ei ole Marokosta enää nämä kiviä. Tuo voisi olla tuo. Väristöpäätö. Aina täällä on pikkusen kiviä. Tässä on pikkusen työlämpi vaihtaa tämä öljy, kun mulla on tämmönen, onko tämä turha tekin pohjapanssari, siinä on kato kumi, nelimillinen kumi. Täällä on ritilöitä ja sitten tuommoinen erillinen pohjapanssari, tavallaan lisää panssarihommat. Originaali panssari on tämmönen vaan, alun plätkä. Nyt se kestää saada vähän enemmän iskua. Niin tämä on pikkusen hankalampi laittaa paikoille, varsinkin tämä etupultti, mutta tuolla pakoputkeja sitten, kun siinä on niin piikaset nuo reijät. No niin, ja hyvällä huoltokorjaamolla kuuluu aina toimenpiteisiin koja jo. Ja nyt on varustus tämmönen, että ei ole oikeastaan kypärä ja kengät ja hanskat. Mutta jättäänpä varovasti. Entäs 2 kilometriä? Kun vaihe on vappaalla ja öljyn lämpötila on normaali, näkee ajotietokoneestakin, että öljymäärä ok.